Silvia? Non sei ogni quel... Papà? So più sì, capia che mia, se sa cai che se cai sin. Ja luonnostaan me luoruttaa, me ollaan vähän sekaisin. Sä hukkaat aikaa vastaan, jos harot huomaat sen. Hän sua ainoastaan tahtoo ja tiedät sen. Anna minun olla, tarkoitan sitä. Se on kovaa, koita siitä. Mene pois! Ei sääntöjä, sen hän tietää. Ei kai selitistä loogillista oo, kun tuntuu tunteellista. Saa kaiken sekaisin, liimeä sinutkin saa. Kuka? Kuka? Mitä? Mene pois! Mene pois, etsi oma puusi! Vauhtia! Ei selitystä loogillista oo, kun tuntuu tunteellista. Se saa kaiken sekaisin, niin myös minutkin. Kaiken sekaisin, niin myös sinutkin. Kaiken sekaisin, ainahan se kaiken saa. Neti, siis minä, tai rouva, siis minä, olette erehtynyt, ehdottomasti olette erehtynyt, antakaa sen minun vain. Kädet irti hänen väliin!